No, Tammi tässä terve. Tänään me yritetään tehdä hassu temppu, että me saadaan rahaa, että me voidaan ostaa lentolippuja. Kattokaa tonne ylös. Nyt Tikku meinaa hypätä tuolta lavalta tuohon kaffimukiin. Uskoks sä, että se onnistuu? Katotaan. Mä lasken. Voi dammit. Ei käynyt mitenkään. Au! Taas väärinpäin. Kaikki hyvin. Uusi esitys. Ei, nyt te tipat. Ei, nyt mä tipaan ihan tonne alas. Oh no! Uutta putkeen, uutta putkeen. Katsotaan, onnistuuko temppu nyt. Hyvä! Se onnistuu! Aplodeja! Murr. Mikä toi ääni oli? Murr. Kuka sieltä tulee? Tammi, mua pelottaa.